Oho! Mä en meinannut huomatakaan teitä, kun mulla oli vähän muuta tekemistä tuolla piirakossa. Mun nimittäin piti käydä takomassa vähän järkeä saksalaisen norsunluukauppiaan Kalloon palloon. Ja nyt varmaan pokkelimmat onkin jo hoksannut siellä kotona, että tänään mä, Touko Pouko, oon Tartsan, apinain kuningas puningas. Mä ajattelin, että me voitais tänään opetella vähän, että mitä on luonnon armoilla oleminen. Sitä ei nimittäin koskaan tiedä, jos me joku hetki joudutaan kaikki elämään ihan metsässä. Esimerkiksi jos nyt syttys ydinsota, niin meiltä kaikilta räjähtäis koulut ja kodit. Eikä silloin voitais ihmisvaurioiltakaan välttyä, kun ilmestyskirjan ennustukset kävis toteen. Silloin pitää olla joka hetki valmis puolustamaan omaa henkeä. Mä ajattelin, että tänään me voitais paskarilla sellainen säteilysuoja ydinlaskeumaa vastaan. Ja siihen me tarvitaan munakennoja. Ja sitten näitä jogurttipurkkeja tai näitä tyhjiä maitopurkkeja ja muovikassi. Sillä aikaa kun mä askartelen tätä, niin te kaikki muksupuksut voisitte ottaa siellä kotona luuripuurin käteen ja soittaa tänne ja kertoa, että ootteko te joutunut milloin viimeksi olemaan luonnon armoilla. Ja numerohan tänne viidakkoon on tuttu puttu 0700 665 52 paksi 8 pasi 8 3 dolme ja nelkkokelkku. Ja otetaan heti ensimmäinen puhelu. Halo? Täällä Touko, apinain kuningas. Kukas siellä? Halo? Täällä Touko. No mut tässä odotellessa mulla olisi teille pieni ylläri. Nimittäin. Kreikan meri.